Hevosharrastaminen, urheilu sekä hevosten koulutus ovat muutoksen kourissa. Viime aikoihin asti raippa, pakottaminen sekä fyysiset rangaistukset ovat olleet käytössä, vaikka laji itsessään olisi kehittynyt tai muuttanut muotoaan. Vanhat asenteet piiskasta ja pakotteista istuvat lujassa. Usein karkea kohtelu johtuu vääristä ja vanhanaikaisista tiedoista, eläimen väärin ymmärtämisestä sekä taitojen puutteesta. Nykyinen eläinten tutkimus sekä tutkimukseen pohjautuva eläinten koulutus on saavuttamassa kuitenkin ihmiset myös hevospuolella. Vanhoista käsityksistä ollaan valmiit luopumaan yhä useammin ja ihmiset haluavat panostaa yhteistyöhön ja vapaaehtoisuuteen sekä hyvinvointia lisäävään koulutukseen ja hevosten kanssa yhteistyössä toimimiseen piiskan sijaan. Mutta onko kyse vain hevosesta vai myös ihmisen hyödystä ja turvallisuudesta? Kuinka kärryä pelkäävän hevosen saa lastattavaksi ilman pakkoa? Mikä helpottaisi pakoeläimen stressiä? Voiko liialla lepsuilulla saada vain tottelemattoman hevosen, joka uhmaa ja tekee mitä lystää? Eläinten käyttäytymisasiantuntija ja eläinten kouluttaja Jaana Pohjola on perehtynyt eläinten eettiseen ja tutkimukseen pohjautuvaan koulutukseen hevosten kanssa. Hän on opiskellut eläinten käyttäytymistiedettä Portsmouthin yliopistossa ja avaa meille kysymystä, millainen eläinhevonen on ja kuinka kaviokaveri kesytetään ilman piiskaa ja pakkoa. Hevonen on eläimenä pakoeläin ensisijaisesti ja sitten se on tosi isokokoinen, niin kuin kaikki tietää. Ja sillä on tosi voimakkaat reaktiot usein, jos se säikähtää jotain. Se on aika herkkä eläin stressaamaan, mutta sitten samaan aikaan se on tosi helposti motivoitava, todella perso ruualle ja todella utelias myös samaan aikaan. Et se on niinku, siinä on monta puolta. Mun mielestä hevosten kanssa ensisijainen juttu on turvallisuus, ihmisen että hevosen. Se, että onko se missä määrin palkitsevaa molemmille osapuolille. Että nauttiiko siitä pelkästään ihminen vai voiko hevonenkin saada siitä jotain mielekästä itselleen. Mä luulen, että hevonen haluaa jossain määrin tehdä töitä ihmisen kanssa. Se on, ehkä perustuu siihen uteliaisuuteen, sosiaalisuuteen. Hevosethan on todella sosiaalisia eläimiä ja sitten niiden elinolosuhteet kuitenkin on sellaisia, että ne ei aina pysty toteuttamaan sitä sosiaalisuutta hevosten kanssa niin paljon kuin ne ehkä haluaisi ja sitten tämä saattaa kanavoitua ihmiseen. Että sitten hevonen on tosi motivoitunut tekemään ihmisen kanssa senkin takia, että se ei sitten hevosten kanssa välttämättä sitä pääse toteuttaa. Ihminen voi hevoselle olla tosi kiva mahdollistaja, että voi käydä yhdessä lenkillä ja voi tehdä kaikkea hauskaa ja voi olla tukena ja turvana, jos tulee tiukka paikka. Stressikokemusta voi lievittää esimerkiksi sillä, että tarjoaa sillä niitä mielihyväkokemuksia, eli niitä hevosmaisia asioita, joita se saa tehdä. Kaikki ongelmat yleensä korostuu silloin, jos sen ei ole mahdollista toimia niin kuin se haluaisi toimia. Se nostattaa turhautumista ja ahdistusta. Yleensä kun hevoset saa tehdä hevosmaisia asioita, niin ne on helpompia käsitellä ihmisenkin. Ne on turvallisempia, niiden reaktiot ei ole niin voimakkaita ja ne on muutenkin tyytyväisempiä elämäänsä. Niillä on vähemmän kaikkea hankaluutta ja muuta ei toivottua toimintaa. Yleensä niin kaikki sellainen mielekäs toiminta auttaa hevosta sopeutumaan. Mun hevoset on 22-vuotias Suomen hevostamma Taivale ja amerikkalainen lämminvärihevonen Vissi.
Eri rotusilla hevosilla on kyllä isoja eroja siinä, miten ne käyttäytyy. Ja osa hevosesta vaikuttaa tämä jalostus niin kuin paljon enemmän ehkä kuin toisiin hevosiin. Vaikkakin hevoseen on vaikuttanut se kesyyntyminen tosi vähän. Silloin ne samat jutut tallella kuin mitä villihevosillakin on. Ne reaktiot voi olla siis, niin kuin stressi, puhutaan pakoreaktioista, niin perinteinen pakoreaktiohan on sellainen, että hevonen niin kuin pelästyy jotain, lähtee juoksemaan johonkin suuntaan ja sitten vasta kääntyy katsomaan, että mikä siellä on. Mutta hevosilla on muitakin näitä, että niitä on 4 perustyyppiä, jotka on samat kaikilla nisäkkäillä. Että ne voi esimerkiksi jähmettyä, mitä ei tunnisteta helposti hevosissa ollenkaan, että se on niinku stressireaktio. Se yleensä vaan katsotaan, että se on niinku tällaista vastustamista. Eli jäätyminen on sen nimi. Sitten on tällaista niinku hyökkäämistä, eli hevonenkin voi oppia kokemuksen myötä, että hyökkäys on paras puolustus. Että ne voi käyttäytyä niinku tosi aggressiivisesti tietyissä tilanteissa, jossa niiden mukavuusalueelta tullaan pois. Ja sitten on tällainen niin kuin häslääminen. Monet hevoset, kun ne stressaantuu jostakin, niin ne ei välttämättä pyri siitä tilanteesta niin kuin pakonomaisesti pois, vaan ne saattaa vaan yhtäkkiä alkaa niin kuin hirveästi tehdä kaikenlaisia asioita. Kiirehtii, juosta edestakaisin, olla niin kuin silleen tosi levottoman olosia. Niin se vaihtelee yksilöittäin, että mikä hevosella on sitten se päästrategia niihin pelottaviin tilanteisiin. Kyllä hevonen niin kuin voi tehdä asioita myös toisesta syystä kuin keppiä väistääkseen, että ne voi tehdä asioita, nehän tekeekin paljon asioita saadakseen esimerkiksi ruokaa. Monet hevosethan on niin kuin todella taitureita siinä, että ne murtautuu kaikkiin paikkoihin karsinoista ulos ja aidoista ulos ja rehuhuoneeseen. Ja siinä ne joutuu käyttämään aika paljon niin kuin tällaista ponnistelee saadakseen niitä asioita, mitä ne kokee tarpeelliseksi tai hyödylliseksi itselleen, että sitä puolta voisi ehkä enemmänkin hyödyntää. Että hevosella voisi opettaa, vähän niin kuin koiratkin tekee erilaisia tehtäviä putkeen sen takia, että ne toivoo, että ne saa siitä jotain itselleen merkityksellistä. Hevoset ymmärtää kyllä kieltä, jos sitä käytetään johdonmukaisesti ja merkityksellisesti. No palkkaamisen tai palkitsemisen kautta niistä kaikista hoitotoimenpiteistä tehtävistä saattaa tulla niinku itsestään palkitsevia, että se kokee se hevonen ehkä olonsa turvallisemmaksi niissä. Niissä on tosi monta puolta aina. Et yleensä niin kun kyse ei ole vaan sit yhdestä asiasta, mitä siinä tehdään, vaan siinä just suhde paranee ja ennakoitavuus paranee ja sitten siitä tilanteesta tulee hevoselle miellyttävämpi, kun se yhdistää siihen mukavia asioita. Sitten tulee monesti niiden elämän keskipiste siitä treenaamisesta, että kun niiden elämä saattaa olla muuten aika tylsää. Sitten kun ne saa jostain kiinni, että ne voi niinku saada jotain hauskaa tekemistä, niin sitten ne kyllä aika vahvasti siihen koukuttuu. Palkitseminen usein on nopeampi tapa kuin pakottaminen. Usein se pakottamiskortti on jo kokeiltu siinä kohtaa, kun käännytään sitten palkitsemisen puoleen. Ja siinä on sellainen, että riippuu toki siitä harjoiteltavasta tehtävästä, että kuinka kauan siinä kestää, mutta jos on niin kuin kohtuullisen yksinkertainen tehtävä, että vaikka hevonen pitäisi saada jonnekin tai että sille pitäisi pystyä tehdä jonkunlainen toimenpide tai muuta, niin se on nopea tapa ja tehokas tapa ja sitten siinä on sellainen bonus, että se lisää sitä turvallisuutta. Hevonen, kun se oivaltaa jonkun asian, että sitä ei vaan niin kuin pidetä pakolla paikallaan esimerkiksi. Että jos se niin kuin ymmärtää, että sillä paikoillaan pysymisellä ja sillä palkkiolla, jonka se saa, niin on yhteys, niin silloin se alkaa tietoisemmin tehdä sitä
asiaa. Eli se niinku tiedostaa sen paremmin, että mun täytyy pysyä paikallaan, jotta mä saan sitten sen karkin. Niin se lisää turvallisuutta ihmisen näkökulmasta. Et ei tarvi olla niinku koko ajan vahtimassa, että mitä nyt jos se lähteekin johonkin ja pakottamassa tai vähän niinku tilkitsemässä sitä käyttäytymistä. Hevosharrastushan on niinku vaarallisempaa kuin moottoripyöräily. Niitä sattuu aivan liikaa niitä vahinkoja. Ja ne on tyypillisesti ne vahingot, mitä sattuu, niin sellaisia, että se on pakottamistilanne. Joko hevonen päättää siitä vaan niin kuin lähtee, ja sitten se satuttaa ihmistä mennessään, tai sitten se alkaa niin kuin vastustaa sitä ihmistä, eli esimerkiksi potkaisee. No hevoset on kyllä tosi usein, kun niitä alkaa sitten palkita jostakin asioista ja harjoitella jotain temppuja vaikka niiden kanssa, niin ne innostuu. Melkein kaikki hevoset innostuu. Ja siihen liittyy se turhautuminen, että kun ne on aloittelevia ja ne on huomannut, että tässä on nyt mahdollisuus tienata porkkanaa tai jotain, niin ne ei vielä tiedä tarkkaan, että mitä niiden pitäisi tehdä, jotta ne sais sitä. Ja siinä tulee just tällaista sähläämistä ja puremista ja kaiken maailman taskujen näpläämistä. Että se kuuluu melkein kaikkiin tällaisiin alkuvaiheen hevostreeneihin, että se turhautuminen. Mutta siinä ehkä tehdään usein sellainen virhe, että sitten aletaan, että apua, että nyt tässä kävi jotain kamalaa, että nyt mä lopetan tämän heti välittömästi. Ja silloin se turhautuminen vaan nousee. Eli pitäisi vaan jatkaa sitä, että se hevonen saisi niitä kokemuksia siitä onnistumisesta. Ja kokisi, että se pääsee tekemään. Et se on ehkä pahinta myrkkyä, että jos vaan lopettaa ja lähtee pois, että niistä voi tulla tosi vaarallisia niistä reaktioista. Nämä on aika arkisia asioita, mitä voi tehdä. Että ihan yhtä lailla, kun ei se kepin käyttökään ole mitään rakettitiedettä, niin ei se porkkanankaan käyttö ole. Et siitä on vaan ehkä tehty sellaista, koska sitä pelotellaan hirveästi, että siinä sit kaikki menee pieleen. Mutta samaan aikaan ei tunnisteta sitä, että on siinä tosi isoja riskejä ja oikeasti vahinkoja sattuu sen kepin kanssa huseeratessa myöskin. No se on helppo aloittaa jostain arkipäiväisestä asiasta, joka on vaikea. Monesti saattaa olla, että joku asia on hevosen kanssa vaikea niin vuosikausia. Vaikka joku selkään nousu tai varusteiden pukeminen tai jalkojen nostelu tai joku tällainen. Niin siitä on tosi helppo aloittaa. Se on niin vaan oman asenteen muuttaminen ensin ja sitten kannattaa kokeilla käytännössä, mitä se tarkoittaa. Että vaikka laittaa hevoselle heinäverkon johonkin kengityksen ajaksi tai jotain, niin se on niin todella simppeli. Kouluttaminen on osa virikkeellistämistä. Sillä pyritään tarjoamaan mielihyväkokemuksia hevosille. Hevosella on yleensä paras tietämys siitä, mikä sen hyvinvoinnin tila on. Sillä on hyvä niin kuin idea siitä, että mitä se tarvitsee ja mitä se ei tarvitse. Ja sillä on todella hyviä, mielenkiintoisia ajatuksia. Ja usein, jos niitä kuuntelee, ne ei ole yleensä ihmisellä mitään kauhean isoja juttuja. No, voi olla todella pieniä, vaikka että hevonen ei olekaan kiinnitettynä kahdelta puolelta ketjuilla kiinni, vaan on vapaana. Tai että sitä ei pakoteta nyt vaikka seisomaan jossakin, tai ei pidetä liian kauan jalkaa ylhäällä, tai että se saa vaikka syödä samaan aikaan, kun tehdään jotain muuta. Niin ne ei ole niinku mikään kynnyskysymys ihmiselle yleensä käytännön tasolla. Mutta ne helpottaa tosi paljon sitä elämää hevosen kanssa. Ja esimerkkinä just vaikka tällainen loimitushomma, että mullakin kun hevoset asuu pihatossa, niin mun on vaikea aina välillä arvioida sillä, että onko niillä kylmä vai onko niillä sopiva vai onko niillä kuuma. Se olisi tosi tärkeää, että hevonen osaisi niinku kommunikoida sitä, että mitä se haluaa tai mitä se kokee nyt tarpeelliseksi, jotka linkittyy suoraan sen hyvinvointiin. Voisi mennä sen loimituspaikalle seisomaan ja odottaa, että tulee laittamaan loimi. Tai sitten jos siltä kysyisi sitä asiaa, että haluatko loimen, vaikka näyttämällä loimen kuvaa, niin sitten se voisi kertoa, että joo, haluan loimen.
tai en halua loimea. Ja sitten se yleensä on aika hyvä käsitys sillä hevosella siitä, että näin myös sitten kannattaa toimia.